Se on Laapotti, moro. Taas vähän tehdään kebabia. Nyt sattui tällä kertaa silmää kaupassa tämmönen supersafka hommeli. Ja mä oon vähän vältellyt näitä rehellisesti sanottuna, koska nämä on jotenkin jäätävän kalliita olevina. Mulla on tossa kuitit ja muut systeemit, katsotaan niitä vielä kohta, mutta tämähän on nyt enemmän vähän tämmönen maistelu kautta arvostelu hässäkkä kuin ruoanlaitto juttu, mutta tuleehan tässä nyt pikkusen tätä ruoanlaittoakin. Katsotaan nyt minkä näköinen pussukka täältä tulee ja minkä näköiset lihamötkäleet täältä yleensä tulee. Tulee ja tässä oli 275 grammaa tässä bagissä ja aika sikäli mielenkiintoista, en tiedä minkä kokoisille ihmisille nämä on tehty, mutta paketin kyljessä lukee 2-3 ihmiselle ja no joo, totta kai sit kun se käärii tonne taikinaan ja muuta, niin sitä lihaa nyt tarvii niin helvetissä siinä ollakaan, mutta en tiedä, aikamoisia kääpiöitä saa olla, että tässä 3 ihmistä syö tästä lihasta, mutta ei nyt jäädä siihen jumiin ja täytyy sanoa, että toi ensituoksu, mikä tulee tuolta pussista, niin ei ole mikään super tommonen kiihottava. Katsellaan sama, kun ne siinä paistuu uudella paistinpannulla, niin kuin varmaan siellä tarkkasilmäisimmät huomaakin. Toimii helvetin hyvin muuten, mutta tää on niin saatanan paksu, että aika kauan saa esilämmittää, että se lähtee kuumenee. Vanha pannu on, kun se on ollaan paperin ohut, niin se tuli saman tien. Mut joo. Yleensä tää tehdään tuolla pöydän ääressä, mutta mä ajattelin nyt tässä tehdä tämän. Ja tosissaan niin noin. Letut. Tämmöset hommat, mitkä on kyllä loistavia. Täytyy sanoa, että nämä on erittäin tuoreita. Aika hemmeti iso kokosi, helppo rullata, hyvä tehdä. 3,75 €. Sitten oli toi kebabliha, 5,90 €. On aika arvokas, täytyy sanoa. Tuommoisesta määrästä kebablihaa, niin on mun mielestä aika arvokasta. Ja sit oli vielä valkosipuli kebab kastike 4 €. On törkeetä jotenkin. Mutta mä ymmärrän sen ja tässä on ostaa kuka ostaa, edät on pakko ostaa, mutta se ehkä mikä itseään vähän ärsyttää, niin näähän on lyöty semmoiseen telineeseen siihen ja mä ainakin näen, että se ajatus on ollut siinä varmaan se semmoinen helppous, että sä saat kaikki siitä yhdestä paikasta ja muusta. Okei, mä ymmärrän tosin kyllä, että salaatit ja tomaatit ja muut, jos semmosia haluaa, niin ne on tietysti haettava erikseen. Mutta jotenkin mua keliuttaa, kun katsoo sitä hyllyä, niin kuin näette, niin tää on ollut varmaan 5 minuuttia tässä jo, ja tää on vieläkin, tää ei ole oikein tuli kuuma tää pannu. Niin on se, että ei siitä saa siitä telineestä. Mä ostin siitä kaiken, mitä siinä oli. Ja siinä oli tää valkosipulisoosi, kebabliha ja toi lettu. Nyt jos tähän haluaa jotain silisoosia, jotain vähän salsahässäkköä ja muita, niin ei, sit lähdet erikseen niitä hakemaan. Niin ei ole mun mielestä kauhean hyvä juttu. Mut joo. Et ikään kuin siitä helppoudesta, sit voi vähän siitä tuotteestakin maksaa enemmän. Mut en mä tiedä, ei. Vähän jännän tuoksusta, en mä nyt sano, että pahan tuoksusta, vähän jännän tuoksusta. Otetaan tosta, leikataan vähän. Mulla on hyvin basic, simple motherfuckery tää nytte. Elikkä painetaan liha, jäävuorisalaatti ja vähän erilaisia sooseja. Sooseja tonne rullaa ja pidetään tää aika simppeliin, että tosissaan kyllähän tää on taas semmonen sapuska helposti, että varsinkin jos joudut ottaa vielä pari pakettia tuota kebablihaa, että niitä syöjiä on oikeesti vaikka se 3 kappaletta, niin kyllähän tähän niinku rahaa saa laitettua oikein kivastikin, että mut joo. Rasvaa tuntuu olevan niin perkeleesti näissä lihoissa, irtoo tosi paljon. Vähän on tämmösiä niinku jotenkin tämmöstä halpislihan tuntusta, tämmöstä pehmeitä lössöä vähän. Ei haukuta nyt liikaa,
ennen kuin maistetaan, jos se onkin hyvää. Mutta lyödään sinne tässä vaiheessa vähän nesteitä, niin lyödään vähän tosta soijaa, pien suolakärki sinne. Ja sit lyödään tosta vähän tota Sweet Baby Ray's Barbecue Sirsassa. Ei oo mitään tomaattikastikkeja nyt valitettavasti, niin painetaan pienellä BBQ-soosilla. Antaa sen hetken aikaa siinä vähän muhiin ja oikeastaan laitetaan, mä ensin laittaa tuon siratsankin jo tänne sekaan, mutta laitetaan se oikeastaan siihen erikseen sitten. Jees. Odotellaan sen aikaa, että on vähän soosi paksunee ja ottaa kivasti kiinni tuohon lihaan ja tulee vähän väriä ja muuta, niin sit lähdetään maistelemaan. Eikä lähetäkään perkele, kun täytyyhän nää kääriä vielä. Joo. All right. Sit päästään käärimis hommiin. Otetaan tuolta lettu kerrallaan. Jos tää nyt onnistuu vähän paremmin kuin silloin yhden kerran. No nyt ainakin reilu koko lettuja. Ei ole liikaa näitä täytteitä. Tehdään tosta vielä luulen, että kaksi lettua on aika hyvä, niin pannaan tosta puolet kepusta tonne pohjille. Olisiko se siinä? Pienet levitykset. Sitten voitaisiin tässä kohtaa laittaa pien siratsa. Ollaan taas varovaisia. Meikäläinen on vauvasuu, niin ei pysty liikaa vetämään. Ja pannaan reilu salaatti tosta, niin ei, on pahan ainakin jotain vähän mitä puputtaa sitten. Alright, ja sitten valkosipuli. Soosit vielä, tätä ei ole avattu, minkähänlain sydeemi tässä nyt sitten on. Aha. No tätä ei tarvitse ainakaan millään saksilla ruveta leikkelemään. Joo. Aika nappara. Ja täräytetään tosta reilut valkosipuli sörsselsönit sinne niskaan. Ja ei muuta kuin pannaan paketti kasaan. All right. Se on siinä ja pannaan toinen lettu perään vielä. Koitetaan vähän jättää noita suurimpia rasvoja tuolta pois. Ei tässä laapotti nyt millään ime laihiksilla ole, mutta turha sit ylimääräistä rasvaakaan on sinne mättää. Ei se maistukaan hyvällä. Salaatit kylkee ja pannaan nyt kaikki, niin emme hukka. Ai niin, siratsakin vähän meinas unohtuu. All right. Ja sitten hyvä valkosipulin majo siihen päälle ja ei muuta kuin paketti kasaan. Näissä kannattaa aina kun käärii näin, niin mahdollisimman tiukkaa kun sen saa, niin aina se on mukavampi syödä sit, se ei sieltä räjähtele rinnuksille. All right, lähdetään maistamaan. Nälkä on kurniva suorastaan. Katsotaas miltä tää maistuu, tää kebablihan. Se mun lähinnä tässä kiinnostaa, että valkosipulisoosi erittäin hyvä. Joo, valkosipulisoosi toimii. Ai, ja sit pian potku siihen tosta siratsasta. Hyvä on. No. Onhan tää ihan perkeleen hyvää tälleen nälissään varsinkin, ei tässä mitään valittamista oo.
liha on vähän tommos... ikään kuin häviää tuonne vähän... Jossain kepuvideo on puhunut siitä, että kun noi on esimerkiksi kaupasta pakasteena ostettava kebablihat, niin ne on vähän semmoista höttöä, ne on semmoista sienimäistä ja semmoista. Ja sit kun siinä ei oikein sitä purutuntumaa ja vastusta, niin se vähän niin kuin häviää niihin hommiin. Ja tässä on ehkä vähän sitä että tota... Mutta kyllä tässä tietysti täytyy sanoa, että tämäkin nyt on tällainen, tämä on aika sopivan paksunen tämmöiset burritoks tai rullakebabiksi tai mikä nyt on. Mutta kyllä tietysti kun katsoo salaatin määrää ja tuota kebun määrää ja sitten miettii paljonko tämä maksaa. Ja kuitenkin niin kun vaikka siinä nyt on 2-3 ihmistä, ei tästä syö saatana 3 ihmistä sepäläkään, niin, tota, niin onhan toi kyllä pirun arvokasta, että... Mut hyvä. Hyvä tää. Tosi täytyy sanoa, että toi soosi kantaa tätä hommaa kyllä. Otetaan tuossa pelkkää lihaa, niin... Mm. En mä nyt halua liikaa haukkua tätä lihaakaan. Ei tässä niinku mitään, ihan hyvää tää on. Mut kyllä se pikkusen hukkuu tonne noitten soosien ja muitten sekaan, kieltämättä. Suosittelenko? Niin joo, suosittelen tuon valkosipulikastikkeen takia. No. En tiedä, voi olla, että on vähän turha kriittinenkin. Sen takia mun vittu ärsyttää, anteeksi. Se, että kun on tuollainen telinen, mistä pitäisi helposti saada, niin sit siitä ei ole kuin pari tuotetta ja loput tähän takeeseen, niin jotenkin ärsytti älyttömästi. Etäsä jos sä ostat jotain Tex-Mex-tuotteita, niin on nekin kaikki siinä samassa. Siellä on kaikki salsat ja solsat ja okei, jotain joutuu kasviksiin ja refressiä tällaista hakee totta kai, mutta jotenkin, en tiedä, ehkä mä nyt jumitun tähän liikaa. On tää niin hyvä, että me ollaan lopettaa syömistä. No joo, paskapuhe sikseen ja hyvähän tämä on. Jees. Ei muuta kuin testaamaan, jos olette jo testannut, niin kommentoikaa Lapotille, mitä olitte mieltä. Ensi kertaa. Moro.